Terve vaan! Se on Paavo098 täällä taas. Ja viimeksi me jäätiin sinne mainiin, niin mä siinä kuvailin, kun mä olin siellä mainissa, mutta sitten minä katson, mihinköhän se on kadonnut. Ja se oli kadonnut tosiaan, niin. Ja minua ketutti. Mutta sille ei nyt voi mitään. Sieltä löytyy 14 timanttia, lasurittia nyt löytyy 26, nikoliteä löytyy ja kaikkea tällaista. Mutta nyt minä menen monistamaan sitä lasuriittiä. Ja, niin joo, kun mä aloin laittaa tänne sen monistumaan se timantti silloin viime jaksossa. Käytän nyt kaikki nää tähän. Sitten käytetään yksi timuvia. Noin. Siinä on nyt ihan hyvä määrä, jätän tänne timantti tulemaan. Niin, viime jaksossa kerroin siitä, että joka perjantai tälle kanavalle ilmestyy Vakko Extra perjantaisin. Hän sitä tällä hetkellä latailee sinne, jos ei ole jo latautunut, mutta niin. Jätin tähän jetpackiin Advanced Circuit. Electronic Circuit tarvitaan Advancediin. Onkos meillä yhtään? Siellä on vähän. Onko meillä rubberia? Ai jaa, siellä on vähän lisää. Jos otetaan tuolta stickiresineitä stackia, pistetään tulemaan, että saadaan vähän. Ai siellä oli jo. No hyvä, että siellä oli tulossa. Niin, Vakko Extra ilmestyy ensimmäinen jakso. Se pelaa miten näistä nyt? Kopperia. Niin, ensimmäinen jakso se pelaa. Kreatiivessa rakentelee jotain. Mä en tiedä mitä. Tungstenia löysin pari siellä, ihan kiva. Mutta mun piti nyt. Niin joo, glowstonea siihen. Aivan se pitää tehdä tälleen glowstonella. No! Mikä mulla on? Kopple-fiilis. Mä aloitin tos 5 vaille. Lopetellaan siinä 10 yli. Elikkä tähän tarvitaan. Niin joo, me tarvitaan nyt se 1 setti piuhoja. Onks mulla refined ironia? On. Oisko ollut tälleen? En oo yhtään varma. Ei. Ja se oli noin. Noin. Ensimmäinen. Sitten oikeastaan tää Batboxi ainut asia. Onks mulla redstone pikkasen lisää, jos no sieltähän sitä löytyy. Mutta Batboxi. Mä heitän tänne nyt kaikkea turhaa. Liikaa kaikkea kamaa. Inventorista taas kerran. Noniin. Tinaa. Kyllä mulla tinaa pitäis olla. Tin dustia tossa. Pitää mennä monistaa. No niin, se riittää. Ihan hyvä, että timanttia nyt tuli, niin sitä voi vähän käyttää monisteluun.
sitäkin, ettei sitä vaan aina monistella. Niin. Eikö siihen 3 tarvinnut? Juu. Muistankohan mä nyt oikein, miten se tehtiin. Muistahan mä oikein, mutta... Tarvitaan lisää. Ei ois pitänyt heittää kaikkea tonne. Niin tonne. Oisko ollut näin? Juupelis duupelis. Noin. Refined ironit. Noniin, meillä on jetpacki. Hyvä juttu. Voisiko tän ladata ihan täällä? Joo, mä laitan tän täällä, jos menis täällä nopeiten. Vai menisikö nopeammin Batboxissa? Vai voikohan tätä edes pistää Batboxiin? Joo, täällä menee nopeammin. No niin, hienoa, me saadaan jetpacki. Vois tehdä solar helmet. Tai solarpan... Niin, solar helmet. No tonne riittää energia kuitenkin. Hienoa. Tuolta tulee aika nopea energiaa mulle. No niin, meillä on jetpacki. Pitäisikö tehdä rupper-saappaat? No kyllä mä varmaan osaan. Mitäs sitten? Niin joo. Vois tehdä... Oho. Pitää vähän opetella nyt lenteleen tällä. Mä teen nää nyt valmiiksi, koska sitten kun toi kuori on pohjassa, niin mä teen uuden kuori, joka on tällainen iso kuori. Noi! Oho. Että mä oon taitava. Noi. Nyt on jetpacki. Mä voisin käydä noista tekee timantit. Sitten tuli pari timantit. Pitäisikö sitten ruveta Dark Matter? Kallista. Alchemical Coil. Joo. No, rupetaan nyt työstämään. Kallista on. En mä voi muuta sanoa, mutta... Kyllä se sitten kannattaa, kun on Dark Matter piikkakseja. Elikkä, ekana tarvitaan tämä. Juu, siihen niin. Noin. Sitten otetaan koalia. Mutta pitää mennä monistamaan. Nyt mä en voi käyttää timanttia tohon monistamiseen. Aivan, mä voin hakea tuolta kaikkea hyödyllistä. Tää hyppää himokorvelle. Uraania. Lapista mä en nyt käytä siihen. Se kuitenkin sitten loppuu taas. Mut tarvitaan koalia aika paljon. Tää ei kulu edes hirveen nopeesti. Koali sinne. No niin, eiköhän toi riitä.
lopeta, jos kun mä sain sitä ihan tarpeekseni. Sinä saat jäädä sinne tekemään timanttia. Ja tässä olisi pitääkin nukkua. Jaksokin alkaa olemaan täynnä. No, ei sitten vielä. Nyt. Haluan nukkua. No niin, tämä sänky on varattu. Ok. Hyvä tietää. Oi joo, nukunko mä siinä itse? Oho. Pitäisikö mun jotenkin täyttää tää? Eipä kai. Tehdään nyt reippaasti sitä. Säkin saat tulla sieltä. Sitten seuraavaksi. Ja, näin sitten riitä vielä. Pitää mennä monistaa lisää tota. Saako näillä yhden Dark Matterin? Ei tarvi vielä 2 lisää. No munpa pitää mennä monistelemaan tässä sitten vielä. Lisää tota. Olisiko täällä jotain jota voi... Ai tuolla oli vielä timanttia lisää. Kiva. Miten noi lapisit? Eiköhän noilla saada jo 1 Dark Matteri. Sitten mä rupeen monistaan sitä, niin... Nyt mulla on aika hyvin hanskas kaikki tässä, että... Kyllä tää tästä varmaan lähtee ihan hyvin. Ei oo totta! Mä käyn pölliin jostain. Jes! Nyt saan ekan Dark Matteri aikaiseksi. Ja. Kiitän ja kuorran. Noin. En halua tehdä toista. No hui, kamala. Ihan kamala. Mun pikkusisko ja sen kaveri sanoi aina tolleen pelottavasti, että kamala. Noniin, sitten on eka Dark Matteri tehty. Cool. Miss mun timutta? Ja mä jätän 1 chestiin. Sitten mä muut laitan tonne. Totakin jää 1. Noniin, no siinä on nyt vähän, jolla saadaan vähän EMC:tä. Tällä varmaan saadaan nyt toinen. Eiku itse asiassa. Paljonko tarvitsee? Mutta jättää 3 tonne timanttia varalta. Jos mä haluan tehdä ekana... Vai halusinko mä eka tehdä armorit? En mä haluan ihan ekana tehdä pikin. Joten vielä 2. Ihan hyvin toinen jakso ja nyt toi... No joo, mä oon kyllä aika paljon pelannut tätä jo tätä ennen. Mutta kuitenkin toinen jakso ja ollaan saatu 1 Dark Matteri ja jetpack ja... Näistä nyt ei saa... Ei! Itse mä taisin unohtaa laittaa noita sinne säästöön. Tää jakso alkaa olemaan sitten kun saadaan tehtyä toi... Tai saadaan nyt vaikka toinen... Ai niin, noilla ei oo EMC:tä. Toinen Dark Matteri tuolta puksutettua. No tulee nyt jostain.
tarpeeksi EMCtä. Vähentynyttä lihaa sinne. Noniin. Nyt on 2 Dark Matteria tehty ja jetpacki. Joten aika hyvin on nyt kaikki kondiksessa. Mitä ihmettä? Ja iskä pesee ikkunoita tuolla. Mutta ei tää jakso. Tää jakso loppuu sitten kun mä saan Dark Matter piki aikaiseksi. Kultamalmit sulamaan, niin saadaan niistä vähän EMCtä aikaiseksi. Olisiko mulla vielä... Tuolla on 1 kultaharkku, se pitää jättää sinne, että sitä voi modistaa sitten jos startetaan. Olisiko mulla täällä jotain, josta saisin vähän EMC? Hei, mä menen kattoon täältä. No ei täälläkään kyllä oikein mitään arvokasta. No Ironi sinne oli tullut jo. No mä menen kattoo, näkyisikö täältä jotain. No tossa. Au. Näistä nyt saadaan pikkasen. Aika pikkasen saadaankin ja... Sitten mennään hakemaan ne kullat sieltä. Mä voisin käydä nyt kattoon, että miten tämä tuottaa. Ja tää on sitten ihan täynnä. No hyvin noin windmillitkin sitten tuottaa. En mä kyllä. Tässä menee ihan hirveän pitkä, jos mä yritän taistella itselleni sen. Koska mä tarvin 4 periaatteessa, että mulle jää 1. Joo. Mä nyt menen otan nää tästä ja menen laittaa. Ja sitten on tää jakso tässä ja... No sanotaan nyt tässä näin loppuun. Kiitos kun katsoitte ja... Tykätkää jos tykkäsitte. Kommentoikaa uusia ideoita. Toki jakakaa kavereille. Kattokaa Vakkara Kympin kanava. Vakko 100 Extra tulee joka... Mikä se nyt oli? Joka perjantai. Yrittää ainakin Vakko saada aikaiseksi ja... Otetaan tuolta nyt vähän puuta ja kaikkeakin. Niistäkin saadaan vähän EMCtä. Koaldastia. En tarvitse. Mä käyn sulkeen oven, mun pikkusisko on kettumainen. Niin kävi avaamassa se ja sitten mun koira alkoi haukkua, niin... Nais. No mun pikkusisko laulaa niin facepalm. Joo. Kyllä mä tällaiset ajattelin tehdä, kato. Tällaiset olisi aika hyödylliset. Taikka Dark Matter Coffee. Joo. Kyllä. Pikkaksi sitten kun on saatu 2 Dark Matteria lisää, niin sellaista nähdään ensi jakson parissa ja se olisi morjens!